5. päivänä vuonna 1937 oli Mikkelin suojeluskuntatalolle kokoontunut parikymmentä nyrkkeilykärpäsen puremaa miestä ja nuorukaista. Luutnantti Harald Harvon toimiessa kokouksen puheenjohtajana päätettiin Mikkeliin perustaa nyrkkeilyseura, jonka nimeksi tuli Mikkelin nyrkkeilijät. Seura liitettiin saman tien jäsenseurana Suomen voimistelu- ja urheiluliiton Suur-Savon piiriin. Tämä oli lähtölaukaus Mikkelin ja samalla koko piirin järjestäytyneen nyrkkeilytoiminnan aloittamiselle. 50 vuotta myöhemmin vuonna 1997 seura oli mukana perustamassa kamppailuinstituutti Mikkeli ry:tä ja harjoituspaikaksi rakennettiin Visa-areenaksi nimetty ja kunnostettu entinen teollisuusrakennus. Nykyiseen osoitteeseen Suur-Savonkatu 1-3 siirryttiin vuonna 2017, jolloin kamppailuinstituutin kaikki toiminta siirrettiin Pursialasta Mikkelin keskustaan, Etelä-Savon ammattioppilaitoksen tiloihin, kunnostettuihin saleihin. Ottelunyrkkeily. Ottelunyrkkeilyn harjoitukset on tarkoitettu lajin perusasiat hallitseville, ja ne sopivat niin kuntoilijoille kuin kilpaurheilijoillekin. Ottelunyrkkeilyn treeneissä liikutaan lujaa, vahvistetaan fysiikkaa ja lajikestävyyttä sekä hiotaan ottelutekniikkaa. Valmennuksen tavoitteena on kilpailijoiden menestyminen kansallisella tasolla. Kakkonen, taas korjuu väistää, sankaan joskus, korjuta ja pak. 2, 3, back. Kuntonyrkkeily. Kuntonyrkkeily on tehokasta kuntoliikuntaa, joka kuormittaa monipuolisesti kehon lihaksia, sydäntä ja verenkiertoelimistöä. Kuntonyrkkeily vahvistaa tasapuolisesti koko vartaloa ja harjoittelun tuloksena lihasvoima paranee, kestävyys lisääntyy ja itsetunto kohoaa. Harjoitukset perustuvat nyrkkeilytekniikan opetukseen, mutta ilman ottelua ja kilpailullisia tavoitteita. Treeneissä isketään säkkejä tai sparrataan pistehanskoihin. Lisähaastetta haluaville mahdollistetaan ohjatusti kehässä kevyttä sparria. Myös lihaskunto- ja lihashuoltoharjoitteet ovat treeneissä isossa osassa. Seurassamme on koulutetut kuntonyrkkeilyohjaajat. Jokainen treeni on erilainen ja treenien sisällöt vaihtelevat monipuolisesti. Kuntonyrkkeilyssä kaikki harrastajat ovat samalla viivalla. Laji sopii erinomaisesti niin nuoresta seniori-ikään asti. Harrastenyrkkeily. Harrastenyrkkeilytekniikkaharjoitukset ovat haastavampia ja edellyttävät nyrkkeilytekniikan perusteiden hallintaa. Nyrkkeilytekniikan perusteet opetetaan kuntonyrkkeilyn alkeiskurssilla, jonka jälkeen voit halutessasi siirtyä jatkamaan harrasteryhmään. Harrasteryhmään osallistuminen ei edellytä alkeisryhmään osallistumista. Tärkeintä on, että sinulla on nyrkkeilyn perusteet hallussa. Harjoitusten sisältöön kuuluu lämmittely, tekniikkaharjoituksia yksin tai pareittain, lihaskunto, välineharjoittelua ja loppuvenyttely. Tässä ryhmässä halukkaat voivat myös sparrata keskenään. Vilperi-veijari. Vilperi-ryhmä on ollut Mikkelin nyrkkeilijöiden toiminnassa jo noin 10 vuoden ajan ja se on vakiinnuttanut suosionsa. Ryhmä on tarkoitettu 6-8-vuotiaille lapsille.
veijariryhmä, joka on tarkoitettu 9–12-vuotiaille lapsille. Molemmat ryhmät harjoittelevat yhdessä ja treenit ovat kerran viikossa tunnin ajan. Vilpereissä lämmittelynä on pelejä ja lajinomaisia lämmittelyliikkeitä sekä nyrkkeilytekniikkaa eri tavoin. Harjoitukset ovat leikinomaisia. Veijareissa harjoitellaan nyrkkeilyn perustaitoja ja ryhmässä toimimista. Veijariryhmä tarjoaa hyvän ponnahduslaudan ottelunyrkkeilyryhmään. Vilperi ja veijari boxing ovat Suomen nyrkkeilyliiton alaista toimintaa, jonka periaatteena on tarjota lapsille liikuntaa, jossa on oikeus olla vilkas ja oikeus olla energinen. Ringside Club. Ringside Club on kaikille harrastajille avoin yhteisvuoro. Treeneissä harjoitellaan etupäässä omaehtoisesti ilman valmennusta. Aika ajoin tälle sunnuntain vuorolle kutsutaan lähialueen seurat yhteisiin otteluharjoituksiin. Mikkelin nyrkkeilijät ry on asettanut seuratoimintansa pysyväksi tavoitteeksi säilyttää kaiken toimintansa taso korkealaatuisena sekä pitää asemansa Suomen nyrkkeilyseurojen kärkijoukossa. Tämän tunnuksena seuralle on myönnetty Suomen olympiakomitean sekä Suomen nyrkkeilyliiton tunnustuksena tähtiseurastatus lasten ja nuorten sekä aikuisten kategoriassa. Tämä status osoittaa, että seuralla on asiansa osaava organisaatio hallinnon sekä toiminnan saralla, ja että seuran toiminnassa kaikki on laadukasta ja sääntöjen mukaisesti huomioitu. Hyvä!